Niin, sä olet Suomen joukkueen jäsen. Mitä sun tehtäviin kuuluu näissä kisoissa? No, pelaajatarkkailu niin kuin sillä lähinnä, eli oma jengin tarkkailu, mitä me pelataan, mitä pelaajat pelaa, ja aina sitten palautteen tuonne valmennuspuolelle ja valmentajille, ja mahdollisimman paljon, mitä näe, ja aina niille apua, ja sitten ne käyttää tai ei käytä, ja hyvin se on toiminut, ja sitten tietenkin tuossa vähän vastustajajoukkueita katsotaan, ja niiden pelaajia, miten ne pelaa pelejä, että tuossa ollaan niin kuin Jari ja Jutin kanssa tietenkin omissa peleissä, katsotaan vähän, että miltä se näyttää sieltä ylhäältä, ja tietenkin sitä kautta niin kuin yritetään ottaa pelaajia joukkuetta, että kaikki mahdollinen apu sinne. Oliko te pelin aikana yhteydessä vai vasta pelin jälkeen? No siis nyt on, että mä oon käynyt erätauolla sitten tuon valmentajien kanssa muutaman sanan vaihtaa, että onko siellä jotain semmoista, mitä me nähdään eri tavalla, mitä he näkee jäällä. Ja se on ihan hyvin toiminut toistaiseksi nyt tässä näin, että saa heti palautteen tavallaan pelin aikana, mutta tietenkin sitten pelin jälkeen enemmän aletaan keskustelemaan sitten, että miten peli sujuu. Sä oot itsekin pelannut kisoissa aika monta kertaa ja nyt on erilainen rooli. Miltä se nyt tuntuu? No ei, on ollut tosi hieno olla mukana niin kuin kisoissa. Jälleen tietenkin toisella puolella nyt, mutta on ihan hyvin mennyt, että vuosi sitten olin kisoissa kanssilla ja puolet siitä ajasta siellä ja vähän niin kuin totuttelin sitä hommaa ja nyt on ollut sitten enemmän mukana. Ja ei mitään, kiva homma, ja tietenkin tärkeähän siinä on, että pystyy auttaa joukkuetta, että muutenhan se olisi turhaa. Ja kyllä ainakin näen, että on ollut sillä apua ja tietenkin itselle, että se on kiva homma. 2 päivää sitten tuli 20 vuotta siitä Suomen ensimmäisestä MM-kisamitalista. Minkälaisia muistoja sieltä palaa mieleen? Olit mukana silloin nuorena miehenä ykkösdivarin joukkueesta maajoukkueeseen heti mitalikaulaan? No onhan ne niin kuin hienot muistot ja tosiaan nuori poika, kaikki tapahtui nopeasti, mutta olihan se huima kokemus niin kuin itselle olla mukana niiden pelaajien kanssa, ketä siinä joukkueessa pelasi, kun ne oli tavallaan ketä oli idoli soinut ja sit sä oot yhtäkkiä pelaat niiden kanssa. Mut sit siitä tavallaan eteenpäin, että siitä otti kyllä paljon oppia ja oli nuorissa iässä, mutta siitä huolimatta siitä alkoi sitten tavallaan se elämänkoulu ja näiden turnauksien kautta sitten saanut paljon. Et tietenkin hän oli ollut tuossa voittamassa sitä ekaa mitallia siellä. No mitäs kisojen jälkeen teet kesä edessä ja palaatko kenties Dallasiin kesän jälkeen? No joo, että tässä kisojen jälkeen lähden vielä Dallasiin. Niin käymään muutamaksi viikoksi, hakee tavallaan perheensä ja lapset on koulussa sitten kesäksi Suomen kesän viettoon ja sitten lähdetään kesän jälkeen Dallasiin nyt vielä ainakin sitten vuodeksi. Tämä on nyt tämmöistä vielä niin tuntematon, mikä se tulevaisuus sitten tuo tullessaan. Mutta nyt mennään takaisin ainakin vuodeksi Dallasiin ja sitten katsotaan taas, missä mennään. No Nummisen Teppo on ollut kans maajoukkojen mukana. Oliko teillä nyt Tepon kanssa kova tappelu, että kumpi pääsi kotikisoihin? No se oli itse asiassa vähän niin kuin meni silloin syksyllä, kun Teposta tuli Buffalo Sabresin yksi apuvalmentajista, niin sit se oli sen homma tällä kaudella ja se oli siinä kiinni. Ja totta kai on vielä, vaikka siellä on kaudet ohi, niin kyllähän coachit käy sitä kautta läpi ja koko seuraavan vuoden joukko, että aletaan sitten vähän suunnittelemaan. Ja, niin. Siinä mielessä oli sitten mulle sitten, että kun se lähti siihen hommaan, niin sovittiin, että mä oon sitten tässä mukana koko vuoden. Selvä. Mitäs yksi pointti, mitä katsojien kannattaa huomisesta pelistä katsoa? No kyllä mä niin kuin lähtisin tietenkin, meidän peli on mennyt eteenpäin ja tietenkin tulee kuoppia matkaa, että se on ihan varma, että huomenna nähdään hyvä Suomi-joukkoja ja tasapainoinen, opesta otetaan noista virheistä vähän oppia ja kaikki positiivinen, mitä on tapahtunut, niin niillä ruokitaan sitä. Nälkäinen leijona jengi tulee kyllä huomenna esiin.